Unbroken kuntosarja, laji 2, Tiina Kinnunen. Yes. Nyt mennään. Oh. Käytäs toi kello oikein, mutta 43 pitäisi. 3, Okei. 10. 5. Hyvä. Mene. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ylö, kaato, kooto, neeto. Viito, kuuto, seeto, kasito, ysito. Ja kiitos. No niin. Ei mitään kiirettä. Nyt on minuutti mennyt. Hermot ja selkä kireeksi. Nyt oli 6-5. Hyvä. Yksi. Kamaa kevyt on. Hyvä. Jee. Ja näin. Hienosti 3. meni. Oliko se 65 kiloa? Hyvä. Varmaan oli. Mä en nyt tää lisätä noin paljon. Voinko mä lisätä niitä? Joo. Tulee kautumaan niitä viimekä. Mitä haluat? En tiedä. Tuntuuko hyvältä? Se eka oli painava, mutta sit oli ihan ok. Ne näytti kyllä ihan hyviltä. Niin. Lisää vaan. Käynyt pojalle. 2,5 päin. Ne on tossa. Otka laitan. Joo. No niin. Nyt taistellaan. 20 sekuntia kohta, niin menemme taas. Ja tuo meni liian. 15. 10. 5. Ja 5. Hyvä. 2. 3. 4. 5. 6. Ja 7. 8. 9. 10. Ylto. Saato. Kooto. 14. Hienosti menee 15. Hyvin menee. Kuuto. Seeto. Kasito. 19. Ja 20. Onneksi se viimeinen vierähti sinne seinään vielä. 55 sekuntia mennyt. Ei mitään kiirettä nyt.
Ylös. Hyvä. Hyvä. Ja nyt on. Ylös vaan. Joo. Hyvä. Kyynärpäät ylös. Ja ylös. Työnnä. Tule Yes. näin! Hyvä. Vittu hienoa! Hyvä! Ei oo vielä ohi. Ei olekaan, mutta tämmönen niinku välikituuletus. Nyt on vielä 45 sekkaa aikaa loikoilla tässä. Millä teet Tää on seuraava? nyt se kaula. Mä teen tosta vaan. Hyvin menee, Tiina. Kohta on parikymmentä sekkaa ja sitten mennään taas. 15. Älä nyt tuhlata, kun se voi jotenkin raskauttaa tätä. Niin. Kohta 5 sekkaa. Nyt 5 sekkaa. 2, 1, mene. Hyvä. 3, 4, 5, 6, 7. Hyvä. 8, 9, 10. Nyt on. Kato. Koto. Neeto. Very nice. Viito. Kuuto. Seeto. Asito. 19. Ja kiitos. Hyvä. 52 sekuntia mennä. Okei, tulkaa tuo. Video hylätään, kun yksi homoilainen seisoo öysillä. Sama. Ja ylös. Hyvä! Jep. Hyvä. Joo! Ja työnnä. Työnnä! Näin! Hyvä. Hyvä Very työnnä. nice! Yes. Mä en halua laittaa enempää, koska mä tiedän, että on hyvä ääni. Nyt tässä on taas melkein minuutti aikaa loikoilla. Nyt menee. En sano enempää, ettei maailmankaikkeus kuule. Se voi toimia myös sille välilliseen kärsijään, jos... Puoli minuuttia. Mä laittaa 1 kiloa. 1 kilo. Totta kai. Painillaan Every perään. kilo matters. Joo. 15 sekkaa. 10. Ja mä oon se kameraa. Ei mitään. Let's go! Kolme, 4, 5, 7, very nice. 8, 9,
Tää on 50 mennyt. Nyt sitten leväillään rauhassa. Tässä on vielä reilusti aikaa.